Ja nyt studiossa juontaja, koomikko ja näyttelijä Christopher Strandberg. Tervetuloa. Kiitos, Sanna. Minä olen maailman suurin hedonisti, olet sanonut, niin mitenkä se näkyy? Me kestetään tullaan käyttää mua vastaan. Kyllä. Jollain tapaa. Hedonismihan on siis elämästä nauttimista. Ja mä oon nautiskelija ehdottomasti. Mun mielestä elämää pitää juhlistaa eri tavoin. Hedonismi on mulle ehkä ennen kaikkea yhdessäoloa juhlien muodossa. Ne voi olla suku, perhe tai ystävien kanssa juhlimista. Ehkä semmoinen, että ei ole mitään niin pientä syytä, ettei sitä voisi juhlistaa. Se on ehkä se niin kuin ydin siinä. No sulla on ainakin, sä pystyt juhlistamaan myös autoilla. Sä oot autofani ja auton nörtti. Ja Kyllä. sulla on joku ihan hirveä ökyauto, semmoinen joku kallis Range Rover. No öky riippuu kyllä keneltä No, kuinka kysyy. kallis se on? Uutena en tiedä mitä maksaa. Tämä on hankkinut käytettynä, mutta osamaksulla. Niin mä en laittaisi omaa rahaa mihinkään muuhun autoon kuin ehkä Toyotaan ja Lexukseen. Kuinka kallis? 110 000 euroa. Herran Jumala, oikeesti? Kyllä. 110 000. Miksi laitat niin paljon siihen rahaa? Just sen takia, että mulle autot on muuta kuin vain kulkuväline pisteestä A pisteeseen B. Ja koska mulla on siihen mahdollisuus. Tämähän on tietysti, jos mulla ei olisi varaa maksaa sitä osamaksua autosta, niin emme sitten ajaisi sitä tietenkään. Ja elämä voi muuttua, työt voi muuttua, ehkä ei aina tule olemaan varaa, jolloin sitten ajetaan jollain muulla. Ja sä käytät rahaa myös vaatteisiin aika paljon, eikö vaan? Eiköhän me kaikki käytetä rahaa vaatteisiin. Kuinka paljon? Siis 10 000 euroa vuodessa vähintään? Viime vuosina kyllä, Niin. kyllä. Mutta mulle myös vaatteet on, toki mulle vaatteet on myöskin ehkä tavalla keräilykappale. Tämäkin takki on ostettu second hand liikkeestä Pariisista. Tämä on Balmainin prototyyppi. Toista tämmöistä takkia ei ole olemassa. Niin jotkut kerää kelloja, mä keräilen hienoja takkeja ja No vaatteita. sä oot aina kyllä aika tyylikkäänä. No kiitos. Hei, koska minä olen sinua nähnyt tässä nyt jonkun verran, koska me olimme Petollisissa, joka alkaa nyt siis lauantaina, niin minkälainen tuotantokausi on tulossa? Tämä sun tuotantokausi Kyllä. on kakkoskauden lisäksi ehkä mun suosikki. Okei. Te tulitte todellakin pelaamaan, myös allekirjoittanut. Kyllä. Ja se näkyy heti, kun ollaan selvillä säännöistä ja siellä on kovia strategioita niin uskollisten kuin petollisten puolelta. Ja se on musta mahtavaa nähdä, kuin myöskin uskollinen uskaltaa pelata tavalla, joka melkein on petollista. Ja siis se on aivan järjettömän No, ei sanota vielä mitään tässä vaiheessa. Mutta hei, sulla alkaa myös kiertue Kansanmies, jossa sinä muun muassa imitoit presidenttejä. Kyllä. Niin imitoipa nyt meille vaikka Alexander Stubbia. Hei Sanna, kiitos tuhannesti tästä mahdollisuudesta. 3 pointtia, journalismi on hirveän tärkeää. Mä en väitä, että se on mikä tässä tapahtuu, mutta se on helt superviktigt. Toiseksi, Sanna, mä diggaan sun tyylistä. Ihanaa. Oi! Mä en edes päästy kolmanteen pointtiin. Kolmas loppu. Mutta on pakko sanoa, että Stubbia on vaikeinta tehdä ilman niin kuin ulkoisia attribuutteja, koska mä oon tehnyt Stubbia niin pitkään vuodesta 2015 ja mulla on aina ollut hampaat. Kyllä. Et muita hahmoja on helpompi tehdä ilman vaikka peruukkia, mutta Stubbin hymy on iso osa. Ja myöskin tavallaan kun oppii jonkun fyysisen kappaleen kanssa imitoimaan hahmoa, niin sit se on vaikea olla ilman sitä. Niin voi olla, että mun on pakko ottaa hampaat mukaan kiertueelle. Tietysti. Otappa nyt sitten vielä Tarja Halonen, ja sulla oli siis, te olitte tavannut joskus 2013 ensimmäisen kerran. Ja Tarja ei tiedä sitä, Niin. mutta siis Tarja on mun ensimmäinen hahmo. Mä oon imitoinut Tarjaa sitten kun mä olin 12-vuotias. Se on mun ensimmäinen tämmöinen imitaatiohahmo. Ja mä tein mun ensimmäisen tämmöisen stand-up-kiertueen ruotsiksi vuonna 2013 ja siinä aikaa, kun mä kirjoitin sitä näytelmää, olin vielä teatterikorkeakoulussa ja olin kävelemässä Hakaniemen torin yli mun opiskelukämppään ja sitten yhtäkkiä mä niin kuin kävelen siinä ja mietin just tekstiä ja vitsejä ja vastaan kävelee Tarja ja hänen ystävätär, olettaisin. He keskustelee intensiivisesti ja mä ajattelin, vitsi, pitäisikö mun niin kuin sanoa jotain, että hei, anteeksi, rouva presidentti, kirjoitan juuri teistä. En kehdannut, en pysäyttänyt heitä, mutta ainoa asia, minkä mä kuulin heidän keskustelusta, oli kun Tarja sanoi, että joo, siis kyllähän näitä huuja riittää, että kaikkea niitä löytyy. Ja mä koin itseni niin tavallaan nähdyksi, että hän viittaa muhun, koska mä siis parhaillaan istun mun opiskelukämpässä ja kirjoitan Tarjasta kaikenlaisia väitteitä, mitkä on vaan mun omaa fantasiaa ja huumoria. Kyllä.
Sä käsittelet tuossa kiertueessa myös homoutta ja sitten sä kirjoitat kirjaa miehisyydestä ja maskuliinisuudesta. Niin kysynpä nyt tähän tämmöinen ajankohtaisen kysymyksen, että mitä sä ajattelet tästä kohusta, joka on nyt tällä hetkellä velloo valtoimenaan, kun Veli-Matti Savinainen ei halunnut panna päälle Pride-paitaa ja siitä nousi ihan hirveä kohu. No jälleen kerran aivan turhaan paisuteltu kohu. Musta on itsestään selvää, että jokaisella on oikeus pukea tai olla pukematta tiettyä symbolia päällensä. Niin kun musta se ei tässä ole se keskustelu. Tämä koko homma lähti tavallaan raiteilleen Sofia Virran ja TPS:n ristiriidoista. Ja se ei tavallaan mua kiinnosta. Musta tästä unohtuu kokonaan se, että mä haluaisin nostaa hattua niille TPS:n pelaajille, jotka koki, että mulla ei ole ongelmaa puolustaa tasa-arvoa tämä Pride-lippu mun paidassa. Heille mä nostan hattua. Musta se on niin kuin paljon mun näkökulmasta huomattavasti oleellisempaa. Mitä sä ajattelet Prideista? Kun Prideiahan on nyt aika viime vuosina itse asiassa aika paljonkin kritisoitu siitä, että se on jotenkin niin politisoitunut, puoluepolitisoitunut. Kyllä, ja se on täysin erään laidan luoma ongelmallisuus. Pride itsessään on kansanliike. Pride-järjestöt on eri asia. Ne on paikallisia, voisi jopa sanoa poliittisia toimijoita. Mutta Pride-liike on ihmisoikeuksia puolustava. Tämä on itsestään selvää. Ne, jotka väittää Pridea ideologiseksi, varsinkin puoluepoliittisesti ideologiseksi liikkeeksi, niin se ei vaan pidä paikkaansa. Mutta nehän on sanonut puolueelle, että te ette saa olla meidän yhteistyökumppaneita, jos te äänestätte. Ja silloin se on just nimenomaan Pride-järjestöt, jotka tietysti kumpuaa Pride-liikkeestä, mutta nyt tämä jääkiekkoottelu, siinä oli kyse Pride-liikkeestä eikä Pride-järjestöistä. Niin, että tässä menee niin kuin asiat sekaisin. Ja sen mä haluaisin sanoa vielä, todellakin puolustan Veli-Matin oikeutta olla pukematta Pride-paitaa, mutta lopputulema ei ole, että hän on neutraali siinä. Hän sanoi, että hän haluaa olla neutraali tässä asiassa, mutta jos koko muu joukkue pukee ne paidat ja hän ei, niin siitä tulee vääjäämättä kannanotto, vaikka ei haluaisi, vaikka se ei olisikaan tavallaan hänen pointtinsa. Mutta tässä on jälleen kerran aivan liikaa turhia loukkaantuneita tunteita. No näin on. Hei, sä kirjoitat kirjaa maskuliinisuudesta ja sä oot sanonut, että sä oot aina tiennyt, että sä oot homo. Siis ihan niin kauan aikaa, kun oot suunnilleen ajatellut ja ollut elossa. Ja sä teet myös ihan pienenä teini-ikäisenä dragia pienellä paikkakunnalla, niin minkälaista se on ollut silloin? Ja miten sä niin ajattelet ollut? Sun maskuliinisuudesta ylipäätänsä? Ehkä se, mikä tässä on oleellista itselle kirjaa kirjoittaessa, mä oon aina kokenut tiettyä etäisyyttä miehisyyteen, että just sen takia, että on homo tai että koska mä ilmaisen itseäni epätyypillisesti maskuliinisesti joissakin asioissa, että mä oon jotenkin ehkä vähän sen ulkopuolella, jopa sen yläpuolella. Mutta tätä kirjaa kirjoittaessa niin mä ymmärsin, että enhän mä ole. Musta on hirveästi semmoisia piirteitä ja asioita, jotka on itse asiassa tosi tyypillisiä maskuliinisia, ja ei välttämättä aina hirveän rakentaviakaan asioita. Niin tämä on ollut hirveän silmiä avaavaa itselleni. Niin. Mutta tärkeintä tässä kirjassa on se, että se on miesten puolella, se on nuorten miesten puolella maailmassa, missä hyvin harva on nuorten miesten puolella. Niin. Nuoret miehet altistuu somessa sellaisille esikuville, jotka on pelkästään haitallisia. Me saadaan myös lukea, että 3/3 nuorista miehistä ajattelee, että naisten kuuluu totella vaikka puolisoon tai miehiä. Ja mä voin kertoa, että jos yhä enempi ihminen ajattelee näin, niin nämä miehet tulee olemaan koko elämänsä yksin, koska naisten vapautusliike on tuonut heidät ihan eri paikkaan yhteiskunnassa. Ja juuri nyt nuoria miehiä viedään ikään kuin taaksepäin ajassa. Ja puhutaan aika paljon toksisesta maskuliinisuudesta esimerkiksi, ja miehisyydestä joo, puhutaan aika negatiiviseen sävyyn. Niin ja se on ehkä se mun pointti kirjan kanssa, että mä en aio käyttää yhtäkään tämmöistä termiä, mä en aio puhua toksisesta maskuliinisuudesta. Mä en sano, että se termi olisi niin kuin tavallaan oikea havainto, mutta nuoret miehet ei tarvitse yhtä toista tai niin kuin toistakin teosta tai puhujaa, joka demonisoi miehiä. Me ei voida olla puhumatta epäkohdista. Ja mun kirja alkaakin siitä, että on jotenkin ristiriitaista, että miehet saa osittain kuulla olevansa maailman oikeuden tai tavallaan epäoikeudenmukaisesti ylivaltainen sukupuoli, mutta sitten samalla me kuollaan nuorempina kuin naiset, meillä on huomattavasti enemmän päihdeongelmia, me ollaan väkivaltaisempia. Missä nuori mies löytää itsensä näiden kahden niin kuin ääripään välissä?
Mutta mä tarkoitin itse asiassa tuolla kysymyksellä, mä kysyin tuosta pienestä paikkakunnasta ja dragista ja muusta, ettekö puhuttiin eilen sun kanssa puhelimessa, niin sä sanoit, että sä oot jotenkin koit nuorena miehenä, että sä oot jotenkin altavastaaja ja tavallaan ajatus oli, että miehisyys ja homous ei esimerkiksi kuulu yhteen jotenkin. Mä en ole koskaan itse ajatellut silleen, mutta mä koen kyllä, että viesti yhteiskunnalta, poliitikoilta, myöskin sen aikaiselta TV-viihteeltä, tarinoista, mitä kerrottiin meidän yhteiskunnassa. Miten se vaikutti sun omakuvaan? Se vaikutti, että piti tehdä aika suuremmoisen työn itsensä kanssa. Mä tuun fantastisesta perheestä, jossa on aina ollut rakkautta ja hyväksyntää, mutta ei aina ymmärrystä, mitä on olla vaikka sateenkaarinuori. Joten sen työn joutui itse tekemään niin kuin hampain kynsin. Ensinnäkin oivaltamaan, että itse asiassa musta ei ole mitään vikaa. Mä oon syntynyt tällaiseksi kuin olen. Ja se on valtava työ, minkä joutuu tekemään nuorena. Ja sen takia tämmöiset Pride-pelit on tosi merkittäviä nuorelle ihmiselle, joka istuu vaikka Siuntiossa tällä hetkellä, mistä minäkin olen kotoisin, ja kokee, ettei oma perhe tai koulu tai yhteiskunta ymmärrä tai edes näe mua. Mutta samalla sen haluan sanoa, että jotenkin mä oon kuitenkin pääsääntöisesti aina kohdannut, ellei hyväksyntää, niin uteliaisuutta ja lämpöä ihmisiltä, myöskin pienillä paikkakunnilla, mihin on muuttanut takaisin. Maailmassa on huomattavasti enemmän suvaitsevaisuutta ja ymmärrystä kuin on vihaa. Siinä mielessä sosiaalinen media vääristää täysin meidän kuvan todellisuudesta, ainakin Suomessa. Kyllä, ja nykyäänhän se tilanne on hyvin erilainen kuin vaikkapa silloin, kun sanotaan nyt, että minä olin nuori ja Oulusta tuun, ja siellä oli niitä kavereita, jotka oli homoseksuaaleja, niin se suhtautuminen mä luulen, että se on kuitenkin aika paljon vähemmän konservatiivista kuin nykyään. Ja toi on myöskin hyvä puheenvuoro, että monesti unohtuu, että me ollaan kuitenkin kuljettu monessa asiassa niin paljon eteenpäin. Sulla on myös vaihe, ja sanoit, että on vieläkin, jolloin sä oot siis uhonnut ja tämmönen uhoaja, että jos joku homottelee minua, niin annan turpia. Mä en ihan noin sanonut, mutta riski on olemassa. Ei, mutta tää liittyy taas siihen kirjaajan maskuliinisuuteen, minkä mä oon huomannut itsestäni, että mulla ehkä ei ole niin kuin erikoisjoukkojen kouluttajien keho, mutta mä en ota paskaa keneltäkään. Ja tietysti se on niin kuin verbaalisella tasolla musta hyvä asia pystyä puolustamaan itseni. Mä oon aina ollut verbaalisesti lahjakas, mutta kyllä mä oon nuorempana huomannut semmoisia tendenssejä itsestäni, että jumalauta tulee turpaan, jos niin kuin mua tai varsinkaan mun läheisiä haukkuu. No ootko pätkässä turpaa? En oo. Lähetään liipassu ja mä tosiaan en kannusta siihen. Ei kannusteta. Mutta on liippassu läheltä, kun vaikka mun naispuolisia ystäviä on Helsingin yössä herjattu tai ahdisteltu, niin oon mä mennyt niin kuin sentin päästä huomattavasti mua isomman jätkän naamaan huutamaan kurkkupunaisena, että oliko jotain ongelmaa. Vaikka oot niin mukava oloinen mies. Niin, mutta tähän se myöskin mun kansanmies kiertue liittyy. Niin. Mä olen mukava, eihän siitä ole kyse, mutta myös mukava ihminen, mukavassakin ihmisessä on muita puolia. Kyllä. Hei, sulla on ollut myös tragedioita viime aikoina. Sun hyvä ystäväsi sairastui ja sun toinen ystäväsi Janne Puhakka murhattiin. Niin miten sä jaksit? No noihin kahteen asiaan liittyen, niin se on eri prosessi ehkä kuin oma jaksaminen. Se on niin kuin pitkäaikaista surutyötä ja itse asiassa se oli mun läheisen sairastuminen. Ne vaatii aikaa. Ne on semmoisia, varsinkin Janne Puhakan menetys on arpi, jota kantaa loppuelämänsä. Siitä ei ole niinku kysymystäkään. Ja tietysti ne on vaikuttanut ihan arkiseenkin jaksamiseen ja se on vaikuttanut maailmankuvaan valtavasti. Millä lailla? Hetkellisesti hyvin synkällä tavalla, että niin kuin miten tämä on mahdollista. Ja se tietysti tietää, että tämä on mahdollista. Se on joka toinen päivä Suomessa uutisissa, että läheinen tappaa läheisensä, varsinkin naisiin kohdistuen, mutta myöskin muihin kohdistuva väkivalta on Suomessa normi. Mutta se ei ole ennen sattunut näin lähelle, niin tietysti se vaikuttaa ja se vaatii toipumista, mutta ei se ole tavallaan vaikuttanut siihen mun tavallaan jokapäiväiseen jaksamiseen, vaan toisinpäin se on myöskin ehkä vahvistanut, että just sen takia, että Jannen työ nytten jäi kesken, niin meidän muiden pitää kantaa niitä Pride-paitoja, meidän muiden pitää olla rohkeita. Mä en tiedä mitään rohkeampaa kuin se, että pyyteettömästi puolustaa toista ihmistä tai toista ihmisryhmää, vaikka ei siihen itse kuulu. Musta se on tässä kaikessa niin kuin ihaltavinta. Onko se Janne Puhakan murha vaikuttanut sun perusturvallisuuteen? Aiheuttanut pelkoa?
Ei oikeastaan, en niin kuin itseni puolesta, ei itseni puolesta. Mutta se kertoo surullista kieltä kyllä niin kuin missä. Se kertoo myös surullista kuvaa musta miehisyydestä, mihin varsinkin, mutta ei pelkästään, miehet turvautuu, kun ei pysty käsittelemään traagisia tapahtumia omassa elämässään. Sä teet myös hirveästi töitä ja sulla on monta rautaa tulessa koko ajan, että sä juonnat ja teet kiertuetta ja kirjoitat kirjaa ja esiinnyt näyttämöllä, niin sä oot sanonut, että sä et tuu jaksaa tällä tahdilla. Niin onko sulla vaikeuksia tavallaan sun ajankäyttöä hillitä ja sanoa ei? On sitä on myös. Mutta ehkä se, mitä mä tarkoitan sillä, että en tällä tavalla tule jaksamaan, niin se on ehkä pitkäaikaisempi lausunto. Tietenkään kukaan ei tule jaksamaan, jos tekee 2 TV-tuotantoa tai useampaa vuodessa, kiertueen lisäksi, kaikki mitä äsken luettelit. Se on itsestään selvää. Mä ehkä sillä haluan niin kuin sanoa itselleni ja muille, että kukaan ei ole superihminen. Just nyt mä jaksan, koska just nyt mä edelleen rakastan mun työtä. Mun työ on enemmänkin kuin vain, että voi laskuttaa ja ajaa Range Roveria, vaan mun työ on mulle, se on mun elämäntapa ja se on mun intohimo. Ja intohimo itsessään myöskin ruokkii jaksamista. Sä oot saanut joskus siis burnoutin Kyllä. ihan teatterikorkeassa kun olit, niin mitä silloin tapahtui? Se alkoi ihan niin kuin fyysisistä oireista. Ennen kuin tavallaan mieli ymmärtää, mistä on kyse, niin mun keho lakkasi toimimasta. Mä pyörryin kesken tunnin mun maisterivuonna. Ja vasta sen jälkeen mä aloin ymmärtää, että nyt tässä ei ole kaikki hyvin. Ja mä en yksinkertaisesti jaksanut mitään. Joten mä vietin kuukauden koiran kanssa niin kuin maaten vaaka-asennossa ja kävelyillä. Niin. Ja se oli kyllä mä oon tavallaan iloinen, että se tapahtui jo silloin. Siis ennen kuin edes on valmistunut ja työelämässä, koska se kyllä opetti mulle niitä merkkejä varoamaan. Mä huomaan itsestään, että nyt alkaa tuntua siltä, että mä en jaksa. Tänä päivänä mä oon ollut viisaampi, mulla on yhteistyökumppaneita mun arjessa, on manageri ja keikkamyyjä, jotka tuntee mut ja osaa myös sanoa, että me pantiin sun kalenterin kysymättä tämmönen vapaa-jakso. Niin musta sekin on ehkä viisautta, ettei aina itse ole se viisaan, vaan pitää kuunnella muita omassa elämässään. Kyllä. Hei Toffe, kiitos oikein paljon haastattelusta ja oikein paljon onnea sun kiertueelle. Kiitos tuhannesti.